No niin, mitäs meillä on sitten testipenkissä? Sinkha Premium Import Lagerbeer. The Original Taebeer. Ja taimalainen laakeri. Varmaan on tuttu, ketkä taimassa. Niin kuin se kreikkalainen, niin tuttu niille, ketkä on Kreikassa käynyt. Niin. Minä luulen, että tämä on taimaan kävijöille tuttu olut. Maistellaan. Onpa hyvä makuune. Tälle voi sanoa tässä vaiheessa jo 5/5. 5/5 voi tässä vaiheessa antaa oikein ekstra maininnan, että on kyllä hyvän makuinen laakeri. Kyllä mä näen niin 100-0 suomalaisten laakereihin ohi, mitä on tähän mennessä maistanut. Tämäkin. Sinkha. Paljonko tässä on voltteja? Katsotaanhan se vielä. 5 volttia. Näissä ulkomailla saa monesti, että monissa, että ne on siinä 5 ja no 4.5-5.5 välillä voltit ja tuota, mutta tämä on hyvä. Ja tätä löytyy ihan marketeista, että K-marketissa on nähnyt tätä ja sitten on tuolla S-marketissa kanssa, että suosittelen ottamaan testiä, jos haluaa hyvän tommoseen laageroluen, että luulen, että tykkää aika moni tästä saunaoluena tai iltaoluena tai minä oluena nyt juopikka. Mutta ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.